On enemmän läsnä tässä hetkessä, että kun sitä puhelinta ei koko ajan ole tässä pöydällä. Se, että mä saan laittaa sen kännykän pois, niin se on itse asiassa aika kiva fiilis. Se on hirveän rentouttavaa. Siis ekanakin tuntuu siltä, että siellä on tapahtunut hirveästi kaikkea, tosi kiva palata sitten sen luokse, mutta siis tosi vapauttavaa. Jättäisitkö uudelleen kännykän pois? No kyllä voisin. Toi oli ihan hyvä idea, toimi hyvin. Sitten mä mietin, että pitäisikö lanseerata myös kotiin tämmöinen kännykkäparkki.